Ok, eli tällä kertaa kun on ollut vähän rahaa vähän parempaan hotelliin, niin katsotaan sitä huone nää niinku videoesittely videon turvin. 64. kerros ois tämä ja laitetaan vielä kortti tonne seinään, niin saa vähän valoa kansalle pikkusen ensin. Tää tulee lisää ja eli tässä olisi ensinnäkin, että olisi kengätkin vielä pois, niin siinä olisi ensinnäkin WC, suihku, sitten toisella puolella vielä amme. En ole ennen tällaista nähnyt, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Sitten missä me saadaan tänne vähän lisää paloja. Tittyy. Jälkeen täytyy laittaa yksi johto seinään täällä. Näin. Mä se ei ole revi irti, kun en löytänyt. Elikkä se on tää makuosasto. Löytyy tämmöstä niinku isompaa sänkyä. Sit siinä vieressä on niinku pienempiä sänkyä. Pistän sit tännekin vielä vähän valoja, niin on näitä koko porukalla. Elikkä tää on varmaan joku perhehuone, koska kolme sänkyä. Se on tämmöstä niinku vähän yleissilmäystä. Tää on oikeesti isompi kuin mun kämppä varmaan. Meidän telkkari on aika pieni. Sitten täällä on vielä... Siinä on ilmastoinnin säätimet, mutta... Ei oo kauko-ohjattavaa. Näinkin hieno hotelli, mutta käsiin pitää se raplata. Sitten täällä on pukeutumishuone. Ja mun kamatkaan levällään, mutta... Mitäs näistä? Mut sitten se paras homma koko hotellissa. Sehän on tämä näin. Elikkä nämä näkymät. Ne on jotain semmoista, mitä voi vaikka 2 tuntia katella tarvittaessa. Aina joku liikkuu. Ei semmoista hetkeäkään oo, että liikenne täysin pysähtyisi. Kyllä, kannatti.